No niin. Mulla täällä postinaislaitteella noin hyvä. Ja joka pikkusen pahteli. Hyvä. Pistä tuo käsi kainaloon, niin et sitä... Tulee se täysin ikään vaihtuneen nielettäminen. Koitat nielasta. Nyt koitan nielasta. Hyvä, se meni jo tosi hyvin. Vetäsepä nyt keuhkot täyteen ilmaa. Vetäsepä, pakota itses vetäs. Huomaat, että sulla henki kulkee. Sitten vaan ihan rauhallista hengittämistä. Puustut hengitä ihan tavallisesti, ei mitään puustuttamista. Hengittele ihan rauhassa. Vetäsepä taas keuhkot täyteen ilmaa. Helpottaa tuo hyökkäys. Ihan rauhassa hengittely. Nyt täytä vähän sitä ilmalla, niin jos sä nyt pidettyä sitä, se sitä nopeuttaa. Vetäsepä taas keuhkot täyteen ilmaa. Vetäse ois. Sitten vähän rauhassa. Käännä posken aivan sillä lailla alaspäin melkein. Näytteitä otetaan nyt, se ei käy kipeä. Nyt hengittämättä. Voit hengittää. Oho. Hyvä sulle voisin. Ministeriöstä kertakäyttöpisteitä ei voida hankkia. Niin mitä te ei voi hankkia? Miltä se meni? En minä tiedä. Miksi ei voi hankkia? Kuulemma puhkasivat suoraan. Kuka niin on sanoa? Aika moni. No missä semmoista on tapahtunut? Niin just. Ei missään. Tämmöisenä täällä on. Ei ole. En myös kuullutkaan kato tuollaisesta. Viimeinen. Okei. Niin. Petreeliusarista. Tää? Tää sanoo Petreeliusari. Olisiko se tietää varmaan sen, että tämmöistä on. Kyllä se varmaan on se kuullut se vaan. Se olisi nyt aika tavatonta.
hyvät. Kaikki muut käyttää näitä. Niin, justiin. Tämmöisiä sitten. Täällä niinku jotkut pisee tämmöisiä. No, Lunnet jotkut paha. no niin justiin joo. Just se olisi ihan höpin. Hyvin menee kuule, ei mitään hätää. Me vähän laajentelen nyt. Et. Ei kestä enää kuule kauan. Hyvä, hyviä sä jaksoja. Kiitos. Olipa hommaa. Se on ikuista. Kiitos.